Morjesta, morjesta ja tervetuloa Jousia muuta kanavalle. Tää kanava on minulla vähän niin tämmönen prokkis tässä YouTuben puolella. Itse satun onneksi olemaan siunattu hyvällä englannin kielen taidolla, jotenka niin kun tää Jousia muuta harrastuksena on itsellä ollut aika helppoa, koska mä oon saanut tietoa todella paljon tuolta ulkomaalaisilta foorumeilta ja tuota YouTube-videoista ja muista. Mutta moni kaveri on kysellyt kyllä sitä, että niin kun, tiedänkö yhtään semmoista paikkaa, niin kun, mistä voisi nähdä videoita ja infoja niin kun suomeksi kuinka hyvin. Ja varsinkin tähän taljajousipuolen hommaan, niin aina on ollut pakko kyllä vastata, että en kyllä osaa sanoa semmoista oikein niin kun hyvää paikkaa. Ja niin tämä nyt lähti vähän silleen niin kun, siltä pohjalta, että jos mä saisin jonkunnäköisiä infovideopaketteja aikaan sitten ihmisille tänne. Ja itsellähän tämä jousiharrastus on ollut erittäin intohimoinen harrastus niin kun hyvin pitkän aikaa jo. Ja itsehän metsästän tällaisella eli taljajousella. Ja kyseessähän on siis metsästysjousi. Käytän myös tauluammunnoissa ja tarkoitus olisi niin käydä ihan muutamia kisojakin tällä kyseisellä kamppeella. Ja tälle kanavalle sitten laittaa niistä reissusta videoita ja hieman metsästyshommista videoita. Ja sitten totta kai myös kaikista viritys- ja tuunausoperaatioista, että kuin näitä oikein niin kuin saadaan sitten asetettua niin kuin omille ruumiin mitoille ja sitten omille fyysisille mitoille, voimakkuuksille ja muille, ja kuin nämä niin kuin kohdistetaan. Ja tosiaan tarkoitus olisi tehdä ampumavideoita radalla, metsällä ja sitten erinäköisiä arvosteluvideoita ja sitten semmoisia niin kuin ohjevideoita, että kuinka tehdään tiettyjä asioita, kuinka rakennetaan nuolia, kuinka moduuleita käytetään taljajousessa, mitä erilaiset sanastot tarkoittaa näissä vehkeissä ja tämmöisiä videoita olisi tarkoitus tehdä ja toivottavasti annatte paljon palautetta näistä videoista ja kanavasta ja siitä, että mihin suuntaan ne pitäisi mennä ja minkälaisia nämä on. Tuonne alas kommenttiosu, jolle voi laittaa siinä, kun samalla tilaa kanavan, niin voi sitten, ja tykkää videosta totta kai, niin voi sitten laittaa aina vähän tällaista kommenttia, palautetta, että hei, haluaisin tietää tästä ja tästä, tai voitko niin kuin tämmöistä ja tämmöistä videota tehdä, niin ehdottomasti. Ja videon julkaisuaikataulut on vähän semmosia ehkä niin kuin niin ja näin silloin tällöin, milloin nyt aikaa on. Nyt on muutama kuukausi ihan hyvinkin aikaa ennen kuin alkaa kunnon metästyskelit, että tuolla on niin kuuma tuolla pihalla, että kaikki on minun bissellä kuin metällä, että rantatertsi kutsuu, niin eiköhän mekin tehdään videoita vielä muutama kuukausi sitten lähetä ilmojen viilettyessä ja vähän niin kuin pikkasen ruskan tullessa, niin tai ainakin iltahämärän tullessa, niin lähetään sitten vasta ryynään tuonne Röllinä mettään, niin sillä kamuppäällä tällä hetkellä kyllä pärjää kukaan, paitsi varmaan paarmat, ne on semmosia, että ne ei kuole koskaan. Se on kyllä niin kuin sillä tavalla, että kun atomipommi iskee, niin tässä maassa elää ainoastaan tauskia paarmat. Mutta vitsailu sikseen, ja niin tässä tää nyt olisi pähkinänkuoressa tää kanavan idea, ja toivon, että tykkäätte. Kiitos, kun jaksoitte katsoa tätä minun turhanpäiväistä jaarittelua tässä näin niin kuin useamman minuutin verran. Ja näistä vehkeistä sitten keskustellaan ja näitä täällä pyöritellään ja viritellään. Ja tosiaan toivon, että kaikki te, jotka näitä videoita katsotte, niin innostutte tästä harrastuksesta tai vähintään koitatte. Tämä on mahtava harrastus ja sopii kyllä aivan kaikille. Itsekin olen käyttänyt tätä muun muassa olkapää- ja niskavamman kuntouttamiseen. Aivan loistava harrastus. Mutta pitemmittä jarinoitta ja niidenkin jälkeen, niin tämä on aika lailla tässä. Ja toivottavasti tulevat videot kelpaa. Kiitoksia edelleen, kun jaksoitte katsoa tätä minun jaarittelua ja marinaa. Ja ei muuta kuin seuraavaan videoon. Se on moro!